Kääriä nousi hurjaan suosioon Suomessa ja maailmallakin sen jälkeen, kun hän edusti Suomea Euroviisuissa. Keväällä 2023 se oli kappaleellaan Cha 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 tietysti ja keikkaa vaikuttaa riittäneen tähän päivään asti. Uusi musiikki, sitä on saatu tänään, kun tuore levy on julkaistu. Minkälaista vaihetta Kääriä nyt elää ja alkaako tämä Cha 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 olla jo taakse jäänyttä elämää? Sen tietää parhaiten artisti itse Kääriä, eli Jere Pöyhönen. Tervetuloa. Kiitos paljon. Minkälaista aikaa tämä nyt tämä reilu 1,5 vuotta keväästä 2023 lähtien on sun elämässä ollut? Miten sä katsot sitä nyt? No onhan se totta kai hurjaa aikaa ollut, että paljon tapahtunut asioita ja elämässä on muuttunut paljon asioita ja paljon ollut uuden oppimista ja tällä lailla, mutta kyllä musta tuntuu, että eteenpäin itsekin on mennyt tietyissä prosesseissa ja saanut händättyä tiettyjä asioita paremmin, että totta kai tuommoinen äkillinen tai äkkijulkisuus tai miksi sitä haluaa, räjähdysmäinen juttu tapahtuu, niin kyllä siinä on aika silleen hetken silleen, että mitähän tässä juuri tapahtuu, että saisi pidettyä langat oikeissa käsissä ja kiinni siitä, että mihin suuntaan ollaan menossa, mutta kyllä tässä hyvä tiimi on taustalla ollut auttamassa ja ystävät ja perhe, että kyllä siitä ei ole ainakaan puutetta, mutta hyvin on mennyt kyllä. Voisi kuvitella, että syke on ollut aika korkealla tässä koko ajan. Oletko löytänyt tapoja tasata sykettä? Niin, se on yksi just, minkä kanssa silleen reenailee ja yrittäisi löytää semmoisen tasapainoelämää, että vielä mä en ole ehkä semmoista täyttä balanssia löytänyt, koska vieläkin tulee erilaisia kyselyitä ja keikkoja on paljon, niin on vaikea myöskään kieltäytyä tietyistä asioista ja sitä on tämmöinen hurja pää, joka haluaa mennä aina joka suuntaan, niin pitää väliin vähän opetella ottaa silleen iisimmin ja sanoa ei asioille, että on opetellut ja oppinut sanoa ei ja pitää tiettyä balanssia, mutta paljon vielä tekemistä sen asian kanssa. Mitä sä ajattelet, miten artistina, minkälaisia vaiheita tässä on ollut Euroviisukevään jälkeen? No totta kai tässä on ollut ilot ja surut ja ahdistukset ja tietty ehkä semmoinen nyt sanoisi vähän että mihin tämä on menossa ja silleen, että välillä ehkä turhautunut myös, että kyllä tässä on paljon erilaisia ajatuksia käynyt mielessä, mutta kyllä sitä nyt tässä hetkessä on mun mielestä löytänyt semmoisen ehkä vähän tietyn rauhan, että ei hirveästi ehkä jaksa ressailla enää, että miten ne biisit striimaa tai meneekö Spotify Top 50-listalle tai muita, että se oli ehkä sen Cha-Chan sen ekan vuoden jälkeistä elämää oli, että paljon mietti lukuja ja muita, että miten ne biisit menee ja tällä lailla, niin on päästy vähän irti siitä ja ehkä saanut vähän takaisin sitä, mitä tämä oli ennen tätä aikaa, että osannut jopa nauttiikin nyt siitä keikoista ja biisien tekemisestä ja siitä, että on ilo ja kunnia saada tehdä tätä ja on etuoikeutettu tietyllä tapaa, että saa tehdä tällaista ammattia ja sellaista, mistä itse tykkää, antaa iloa muille ja saa iloa takaisin ja sen takia mä tätä teenkin, että mä saan itse siitä voimaa ja tykkään myös antaa sitä ihmisille. Voisi kuvitella, että kaikki tämä menestys ja nämä hurjat striimausluvut, mitä on ollut, niin ne myös mahdollistaa tiettyjä vapauksia. Joo, se on ihan totta. Kyllähän ne mahdollistaa, eikä se ole turhaa, että artistit yrittää päästä listoille tai saada isoja biisejä, että niiden kautta totta kai sitten saadaan keikkoja ja muita yhteistyökuvioita, että siihen me kaikki pyritään, mutta jotenkin itse mä oon nyt mun mielestä päästänyt siitä hyvin irti ja silleen, että keskittyy tekemään vaan sitä omaa juttua. Et sillä lailla Cha-Chaakin aikoinaan syntyi, että ei siinä yritetty mitään koko kansan juttua tehdä. Et haluttiin vaan tehdä biisi ja siitä tuli tollanen ja ihmiset otti sen tolla tavalla vastaan. Niin mä uskon, että se salaisuus on vaan siitä, että teet siitä, mitä tykkäät rakkaudesta lajiin periaatteessa. Että totta kai tässä on se business-kulma kanssa, mutta että pyrkisi siihen, että ne kaikki biisit ja muut, mitä tekee, on sitä, mitä sä itse haluat tehdä. Sä palasit ihan äskettäin Euroopan kiertueelta, itse asiassa Amsterdamissa taisi olla edellinen keikka, niin vieläkö tämä kansainvälinen yleisö innostuu Kääriästä? Kyllähän ne innostuu ja se on kyllä hienoa. Itse rakastan kyllä noita ulkomaankeikkoja ja tavoite on, että tehtäisiin toi vielä isommin, että vaatii paljon duunia, mutta kyllä se on mun tavoite, että mun mielestä
pitää aina elämässä olla tavoitteita ja päämääriä, niin se on mun yksi päämäärä tehdä tämä vielä niin kuin isommin, että tuntuu välillä, että Suomessa on tietyllä tapaa niin kuin on tehty jo niin paljon, että ulkomailla on vielä niin paljon niin kuin annettavaa, että toki Suomessakin on vielä paljon annettavaa tänne päin, mutta se on niin eri maailma lopulta vielä kuin mitä meillä täällä on, että se fanitusmeininki ja muu on vielä vähän eri tasolla. Toki meillä on Suomessa on myös ne superfanit ja se supermeininki, mutta siellä se on ehkä vähän erilaista vielä kuin kaikki ne, ketkä tulee katsomaan, niin siellä se on ihan sama, mitä sä niille sanot, niin ne tekee kaiken, mitä sä sanot niille. Että se on kyllä hienoa. Mitään pois ottamatta siis Suomen keikolta. Missä on kovimmat Kääriä-fanit? Jaa, toi hyvä kysymys. Ehkä mun on pakko silti sanoa, että kyllä ne niin kuin Suomessa on, niin kuin, että ehkä mä niin kuin, ehkä tarpeeksi selvästi silleen sanonut että se on ehkä se, että sitten kun siellä ei tule ehkä niitä Kääriä fanifaneja tiedätkö, paikalle, niin nekin osaa ottaa se homma haltuun. Et Suomessa on ehkä sitten silleen, että tulee joku peruspertti paikalle, niin se on ehkä enemmänkin sitten vaan semmoista katsomista ja ehkä ei hypätä siihen mukaan samalla tavalla ehkä mitä sitten ulkomailla. No sä oot tehnyt tämän Euroviisupyörityksen aikana sitä ennen tietysti ja nyt sen jälkeen tehnyt jatkuvasti uutta musiikkia. Katsotaan nyt seuraavaksi pätkä uudesta Autiomaa-musiikkivideosta. Tämä kappale Autiomaa löytyy siis tänään julkaistulta albumilta nimeltä People's Champion ja samalta levyltä löytyy myös faneille jo valmiiksi tuttua tuotantoa ihan tästä cha-cha-chasta lähtien, mutta tämä Autiomaa on tunnelmalta aika erilainen ja voisi sanoa, että astetta vakavampi Kääriän kappale verrattuna tähän aiempaan bile-meininkiin, vähän vauhdikkaampaan meininkiin. Mistä tämä tarve tai kipinä tämmöisen kappaleen tekemiseen löytyy? Kyllä mun mielestä varmaan niinku kaikilla ihmisillä on semmoinen omanlainen tyyli sit purkaa johonkin ehkä paha oloa tai jotain. Ja mä oon harvemmin sitä ehkä sit silleen niinku biiseihin tuonut, tai ehkä on tuonut, mutta sitten me ei ole koskaan niinku julkaistu niitä biisejä, että ollaan oltukin, että ehkä Kääriä ei halua puhua näin vakavista asioista tai tuoda näin henkilökohtaisia asioita. Mutta maailma menee eteenpäin ja itsekin kasvaa ja menee eteenpäin ja aikansa kutakin, että nyt oli mun mielestä oikea hetki kertoo vähän mun omia fiiliksiä niin kuin biisin muodossa ja Autiomaa syntyi sit sitä kautta ja siinä on käyty läpi niitä tuntemuksia, mitä niin kuin itsellä on ollut, niin kuin puhutaan vaikka niin kuin tyhjyydestä tai siitä, että tunnen, että olen yksin, niin se onkin ollut itselle vähän semmoinen, että välituntuu, että kelle mä puhun näistä asioista, että kun niin paljon tapahtunut, että välituntuu, että sit jos mä puhun niistä tai muuta, niin kukaan ei kuuntele tai on vaan, että no sullahan kaikki hyvin, että sähän oot saanut jo paljon keikkoja ja tällä lailla, niin sit on pitänyt yksin niitä sitten asioita ehkä silleen syvällä ja totta kai nyt on taas menty eteenpäin asioiden kanssa, että on saanut suuta auki ystäville ja perheelle ja muille jäsenille, että mutta mun mielestä oli nyt vaan oikea aika tehdä tommonen biisi ja se tuntui itsestä hyvältä, niin kuin just sanoin, niin haluan tehdä semmoista musaa, mikä niin kuin musta itsestä tuntuu hyvältä ja mun mielestä Kääriässä ei ole mitään raameja tai mitään niin kuin lokeroa, mihin hänen pitäisi lukittautua, että se on avoin boksi ja sieltä tulee välillä tollaista materiaalia sitten pihalle. Tämä on myös ensimmäinen kappale, jonka sä laulat kokonaan alusta loppuun asti hyvin henkilökohtaisesta aiheesta, niin kuin äsken kerroit. Nyt se on julki, miltä se tuntuu? No joo, se on vähän vielä vaikea sisäistä tietyllä tapaa, koska niin kuin oli vaikka toi vähän pidempi kiertue nyt Euroopassa, niin vähän väsynyt vielä siitä kiertueesta, niin ei oikein sielläkään osannut vielä ajatella, että koko albumi edes on tulossa. Et jotenkin tuntuu, että koko toi albumin prosessikin tapahtui kaikki yhtäkkiä tosi nopeasti, vaikka meillä oli tiedossa, että jossain vaiheessa albumi tehdään, mutta pääsääntöisesti olen kyllä helpottunut, mutta kyllä mä veikkaan, että mulla vaatii vielä pari päivää, että mä tajun, että nyt me saatiin toi ihmisille ja pystyy itse fiilistellä sitä enemmän. Et en ole vielä yhtäkään biisiä albumilta tänään kuunnellut, että mä yleensä aina kuuntelen, kun tulee oma biisin ja heti aamulla menen kuuntelemaan ja fiilistelen, että siellä se on, mutta tänään mä en ole vielä kuunnellut, mutta ehkä se vielä tapahtuu. No, miltä Kääriän tai Jere Pöyhösen tulevaisuus näyttää?
että vieläkö cha-cha-cha on siellä tulevaisuudessakin, toki uudella levylläkin se on, mutta onko se aika jäämässä jo taakse ja mitä muuta mielessä? Niin, no varmaan se on silleen, että ei välttämättä se biisi itsessään ikinä kuolee ja se on aina pala meikäläisen niin kuin, niin kuin historiaa ja tätä niin kuin uraa, mutta se vaan jää elää omalla tavalla sinne ja totta kai nyt on mun mielestä vaihe miettiä asioita, ei ehkä uusiksi, mutta tehdä jotain vähän ehkä eri tavalla ja ehkä vielä kokeilla jotain uutta, että vähän irti ehkä vielä siitä, että satsaa ajasta. Mutta katsotaan, mihin asiat vie ja toivotaan, että saa tehdä tätä pitkään ja pysyy terveenä, ja faneja kävisi keikoilla, niin se olisi hieno juttu. Toivotaan näin. Kiitos kun kävit täällä. Kiitos.